Moi! Tässä tulee joitain yllättäviä faktoja Suomesta. Mä oon aika varma, että tässä on ainakin joitain, joista sä et ole kuullut aikaisemmin. Suomen ja Japanin pinta-alat ovat hyvin lähellä toisiaan. Japanin pinta-ala on 378 000 neliökilometriä. Suomen luku on 338 000 neliökilometriä. Suomessa ja Japanissa on joitain yhteisiä piirteitä, mutta erojakin löytyy tietenkin paljon. Yksi suurimmista eroista on se, että Japanin väkiluku on 124 miljoonaa. Suomen luku yltää vain 5,6 miljoonaan. Saudi-Arabiaan rakennetaan maailman korkeinta rakennusta. Valmiina se tulee nousemaan yli kilometrin korkeuteen. Miten tämä liittyy Suomeen? No suomalainen hissiyhtiö Kone tulee rakentamaan siihen hissit. Kone on Suomen toiseksi suurin yhtiö, jos lasketaan, että kuinka paljon se työllistää ihmisiä maailmanlaajuisesti. Koneella on työntekijöitä yli 60 000. Hissiyhtiön suurin omistaja Antti Herlin on Suomen rikkain ihminen. Suomessa on 168 000 järveä. Tähän on laskettu mukaan ne järvet, joiden pinta-ala on yli 500 neliömetriä. Mä kysyin mun vaimolta, että mitä tosiasioita mun pitäisi sisällyttää tähän videoon. Hänen vastaus oli meidän outo saunakulttuuri, jossa on aika tavallista, että ihmiset menee sinne alasti. Meidänkin perheessä on ollut ihan tavallista, että me mentiin alasti koko perhe saunaan. Mä ja mun vanhemmat ja pikkuveli. Näin ei toimita varmasti ihan kaikissa perheissä, mutta se on hyvin yleistä. Jos sä menet saunaan Suomessa, niin sinne ei ole pakko mennä alasti. Kulkuset tai muut strategiset alueet voi peittää pyyhkeellä. Voi olla mielenkiintoista tietää, että ennen vanhaan synnytykset tapahtui hyvin usein saunassa. Suomessa on 3 miljoonaa saunaa, eli tämän maan kaikki asukkaat mahtuisivat helposti yhtä aikaa saunaan. Mä en tiedä, olisiko se Suomen turvallisuuden kannalta hyvä asia. Suomessa asuu saamelaisia. He ovat Euroopan unionin ainoa alkuperäiskansa. Heitä asuu myös naapurimaissa Norjassa ja Ruotsissa. Mä juttelin kerran yhden saamelaisen miehen kanssa juhlissa. Hän kertoi, että valitettavasti hänen isoäitiä hakattiin koulussa, kun hän puhui saamen kieltä hänen ystävien kanssa. Saamelaiset puhuvat Suomessa 3 eri kieltä, jotka ovat läheistä sukua keskenään. Ja saamen kielet on kaukaista sukua myös suomen kielelle, eli mun äidinkielelle. Nykyään Suomessa voi opiskella myös saamen kielellä koulussa. Se on mun mielestä mahtavaa, koska kaikki kielet on arvokkaita. Kulttuuri kietoutuu yhteen kielen kanssa. Kun osaa useampaa kuin yhtä kieltä, niin on helpompi oppia myös vieraita kieliä. Myös täällä Helsingissä voi opiskella saamen kielellä. Suomi voisi varmasti tehdä myös enemmän saamen kielen ja kulttuurin hyväksi. Mun täytyy myöntää, että mä en tiedä kovin paljoa saamelaisesta kulttuurista. Jos sä tiedät siitä, niin kommentoi ihmeessä tätä videota tonne alas. Olisi muutenkin mielenkiintoista lukea teidän kommentteja.
ja korjauksia, jos tässä videossa on joitain virheitä. Meidän korkein vuori yltää vain 1300 metrin korkeuteen. Se sijaitsee Suomen ja Norjan rajalla, kaukana pohjoisessa. Suomen maisema on suht alavaa, varsinkin täällä Etelä-Suomessa, samoin kuin Länsi-Suomessa. Tämä on myös yksi Japanin ja Suomen suurista eroista. Japanissa on paljon vuoria ja jyrkkiä mäkiä. Suomessa maaperä on niin vanhaa, varsinkin Lapin ulkopuolella, että miljardien vuosien aikana vuoret on kuluneet pois. Älysormus Oura on keksitty Suomessa Oulun kaupungissa. Yritys on myyty Yhdysvaltoihin, mutta se työllistää yhä ihmisiä Oulussa ja Helsingissä. Oulu on muutenkin mielenkiintoinen paikka, vaikka se on suht kaukana pääkaupungista Helsingistä, niin se kasvaa suht nopeasti. Ensimmäiset muslimit asettuivat Suomeen 1870-luvulla, kun Suomi oli osa Venäjää. Ensimmäiset muslimit olivat tataareja. Heitä muutti Suomeen noin 1000 henkilöä. Nykyään Suomessa on noin 140 000 muslimia. Tarkkaa lukua ei tiedetä, koska sitä ei seurata virallisesti. Suomessa on noin 188 000 saarta, joista 55% sijaitsee järvien sisällä. Suurin osa saarista on suht pieniä. Vain 76 saarta on isompia kuin 10 neliökilometriä. Suomessa on havaittu 493 lintulajia. Tässä maassa pesii noin 250 lajia. Noin 100 lintulajia myös talvehtii Suomessa, eli ne elää täällä myös talvella. Muut lajit viettää talven etelässä, samoin kuin jotkut ihmiset. Mä en tiedä, onko ne onnellisia täällä, ne linnut, jotka viettää talven täällä. Jotkut niistä syö vain jotain käpyjä koko talven, mutta ehkä ne maistuu ihan hyviltä. Teknologiayhtiö Applen toimitusjohtaja oli 2 vuoden ajan Amerikan suomalainen Mike Markkula. Hän sijoitti myös varhain Appleen. Jossain vaiheessa hän omisti 26% Applen osakkeista, joiden arvo olisi varmaan aika huikea tällä hetkellä, ottaen huomioon, että Apple on maailman arvokkain yhtiö. Mike Markkulan isoisovanhemmat muutti Yhdysvaltoihin 1800-luvulla. Entä kuka on suomalainen, joka saa eniten Google-hakuja? Onko hän joku muusikko vai onko hän joku sotasankari? Vastaus on Tom of Finland. Hän oli suomalainen taiteilija, joka piirsi rohkeita piirroksia, sanotaan näin. Hänestä on tehty elokuva, joka oli mun mielestä aika mielenkiintoinen, vaikka mä en olekaan Tom of Finlandin suurin fani. Hän oli muuten sotaveteraani, niin kuin elokuvassa voi nähdä. Suomen sähkö on Euroopan 3. halvinta. Vain Norjassa ja Ruotsissa sähköä saa halvemmalla. Suomessa sähköä tuotetaan suht paljon myös ydinvoimalla ja tuulivoimalla. Uusin ydinreaktori otettiin käyttöön vuonna 2022. Noin 28% Suomen sähköstä tuotetaan ydinvoimalla. Suomessa on noin 200 000 poroa.
Niiden hoito on saamelaisten perinteinen ammatti. Monien porojen sarvet värjätään spraymaalilla, joka hohtaa pimeässä. Mitä yllättäviä faktoja sä olisit sisällyttänyt tähän videoon? Kirjoita ihmeessä niitä tähän kommenttikenttään. Kiitos kun katsoit tämän videon kokonaan ja nähdään taas. Moi moi!